Odottamas. Mitä postia sitä on tullut? Kato pipo. Kato, se on ihan uusi pipo tullut, niin se on samanlainen kuin tämä minun ennen. Tämähän on jo vanhas kulunut. Tämä niin. Nyt se on uusi pipo. Ai ai, onpas hyvän ja kireen tuntunen niin kuin, no eipä sanota, että mikä. Kiitoksia Juho Matille pipoosta ja katso tätä, ei tätä kirjettä ole, ei ole kirjettä. Kiitokset vaan Juho Matille uudesta pipoosta. Tuntuu tuommoista jämäkältä piässä.